Joo, eli tämmöisen hommasi Eevillestä nyt. Kyllästyttäkö sinuakin vaimon mäkäytys jatkuvasta siivoamisesta? Ei hätää, hanki robotti, imuri, roborock. Eli tämä imuri imuroipi ja sekä moppa. Siinä on lattausasema nyt, mihinkä se sitten ajaa. Sitten mukana tullut tuollainen suodatin, tullut parasuodatin ja moppia ja näin. Ja kohtapa lyyvää ensimmäisen kerran tulille, eli siihen on sitten sovellus. Mae homee sovellus. Sovellus tuota ja se piirtää niinku sitten tänne sovellukseen, kun se lähtee, niin tuota Roborock Sleeping. Katsotaanpas kohta, niin laitetaan kääntiin. Katsotaanpas lähteekö se tuosta. Nyt se skanno. Pitäis lähteä skannoamaan, mitä se sitten siivonut alun. Tuossa nyt tuo alue, mitä se on imuron. 18.4 on imuron. Tuosta nui, tuonne, tuolla se männä. Eli se piirtää kartan siitä pohjan, mitä se imuron. Sitten se voi laittaa vaikka tiettyjä alueita, niin tästä vain sormilla piirrettä, mitä halutaan se uudestaan vaikka imuroja. Niin. Ja tämä saadaan pieleen, vaikka minä olisin töissä, pilikillä istuu, niin minä voin sieltä lyödä tämän robotin imuroimaan. Se tiellä imuropi, vaikka paarista olisi tulossa Naikkosen kanssa ja pitäisi saada mökki siistis ennen sitä, niin laittaa siellä imurin kääntiin ja tuossa se piirtää tuo alueen. Nyt se kiertelee nuo tolopat tuossa ja siitä otti roskat. Noi. Nyt se on imuroinut alakerran. Nyt se lähtee sinne omaan lattausasemaan. No niin. Elikkä näin se kaveri vetäisi vaan alakerran ja tästä jos vaan liittää nyt vaikka Zone Clean Up tuosta. Ja tänne voi nyt merkitä tänne, jos haluttaa, että se käy joku tietyn alue uudestaan, niin voi jää käsin piirrettä. Kahtokke. Kyllä sitä löytyy. Siihen loppui tosiaan vaimomme käytös siivoamisesta. Roborock hoitaa homman kotiin. Täällähän se kaveri on imu ja kissakin kotilla on. Nyt se on yläkerrassa. Yläkerrassa painaa menemään. Noin paksun maton niin se imuropi. Kaikki kynnyksen yli. Tuossakin on noin korkki, niin se yli männö, sängy alle männö. Se pääsee ihan joka paikka. No niin, ja yhteenvetona sitten vielä, niin tosiaan se on tämä Roborock, niin on
tekniikan maailman testivoittajas valittu imuri. Ja täytyy sanoa, että on sitä kyllä semmoinen hyöty, että ei voi niinku kuvitella, että se tekee tiellä työt, ei tarvii imurin koskea. Mutta tässä ollaan esimerkiksi tässä huoneessa, kun se piirtää kartan, niin tuosta tällä pystytään raijoamaan näin. Nyt pistetään, niinku, että käskettään se tämä huoneotto uudestaan. Tuosta vaan rajataan noin ja sitten painastetaan clean up. Nyt se lähtee. Siitä se kaveri tuossa lähtee töihin. Siinä tullut oven pielle, nyt se rajaa. Sieltä se lähtee takaisin. Joo, ei voi muuta sanoa yhteenvetona kuin, että se on 5/5. Sinne se nyt painuu alle. Se on 5/5.